No niin, täällä ollaan asentelemassa kalatupia, ollaan tässä Manahalan Kari edustalla. Lappajärvi ja taustalla sykkii Lappajärven keskustan valot. Mä laitan kameran tuohon kuvaan. Ei taas homma. Itse asiassa mä että se onkin tää. Ekana mä mittaan, että tässä on tarpeeksi vettä. Aina ottaa aikansa, että pääsee vauhti. Olipas tässä on aika paljon. 2 metriä. 2 metriä. Mäpä siirrän vähän ralli. Turhaapa sitä käyn pitää merkitystä, tuskin se tänne mitenkään merkittävästi mataloituu. Lunta välisenä. Lunta tai jäätä tuolla keskinen välisenä. En kyllä nyt puhu. No kyllä se vähän matala on. Joo. Vähän verta. Mä otan sitten 12 astetta. Kun kivi jalla kopsahtaa niin komi.
Seuraavaksi sitten mä laitan tota puita naruun tuonne. Loukkauslankana. Tuonne avannolle ja... Molempiin päihin narut ja painot. Pikalukko päähän totta kai. Nämä pitää sitten sen kalatuvan ryhissään nämä kettingit. Rimalle koloon.
Mä naruun ylös. Rautalanka on työnsä tehnyt. Minnehän päin tää kamerakin kuvaa? Se näkyykö siitä mitään? No ei varmaan. Hyvä minä. No niin, naru on uitettu nyt. Sitten laitetaankin tämä kalatupa. Toiseen päähän. Toinen naru. Oi, siellä se ois. Pyynnissä. Uittu naru reen perään ja ahkion perään. Vaat mikä veto on? Tuo vaan. Sinne meni. Sitten mä merkkaan vielä nämä avannon kohdat tälle. Tarkasti kepsiin. Nimittäin jos jostain syystä näin keskustan tuntumassa, niin auton perää liirhaa, niin että menee keppi poikki, niin löytää sitten tuo. Löytääpi sitten avaa.
muuta kuin etiä päin. Etiä päin.